Thank you very much, Annie. And good afternoon, everybody. And it's wonderful to be in Helsinki this afternoon. I've never been here before, and the only thing I must say is a little bit cold, but it's probably a good job I didn't come in December. Let me just tell you a little bit about me. I've spent most of my life, more than 50 years, as a journalist. I hope you won't hate me for that, because we're not all terrible people. I've also been studying theosophy for most of my life since I was a teenager. I joined the Theosophical Society about 15 years ago, and for the last 10 years I've been travelling around the UK and other places doing talks on various theosophical subjects. The one subject that has fascinated me ever since I was a child has been the question of death. I know this is a strange thing for a 7 or 8-year-old child to be interested in, but it's something that struck me when I was very, very young, about 8 years old, at school. And I thought then that, why is everybody so frightened of death? Why is everybody so scared of this? And I just thought, well, I've been here before. I've been here many times before, and I shall be here again, no doubt. So my job now is to go around and try and explain what death is and how it's only just one stage in an important continuity of life. There is no such thing as death. Death is just a change of state. And so my job is to try and make people accept this. One of the reasons I do this, one of the very powerful reasons I do this, is because 27 years ago, when my father was dying from cancer, I went to see him every day in the hospice. And unfortunately, I wasn't with him when he died. I just left an hour before. And the next day, when I went to the hospice to see the staff, they said something which really, really upset me. And they said that my father had been terrified, frightened, very, very frightened, just before he died. And this is not good, as we know as theosophists. How we die, the mood we have when we die, is very important, and it can affect how things happen on the inner planes. So I decided that one of the things I should do is to try and make people less frightened about death. Yeah? Hyvää päivää kaikille. Olen ensimmäistä kertaa Suomessa ja ilma on hieman kylmä täällä. Kerron aluksi vähän itsestäni. Olen toimittaja. Toivottavasti et vihaa minua sen takia. Olen tutkinut teosofiaa jo hyvin varhaisesta lähtien. Seuran jäsenenä olen ollut 15 vuotta ja viimeiset 10 vuotta olen matkustellut Isossa Britanniassa ja pitänyt luentoja. Ja erityisesti olen ollut kiinnostunut jo lapsesta lähtien kuolemasta ja jo 10-vuotiaana ihmettelin, että miksi kaikki pelkäävät kuolemaa. Minähän olen ollut täällä jo monta kertaa ja tulen olemaan täällä vielä uudestaan. Ja mitä haluan kertoa tänään on tarkemmin, että mitä kuolema on.
se on vain yksi tila jatkumossa, tilan vaihdos, ja ei ole kuolemaa. 27 vuotta sitten isäni oli kuolemassa syöpään ja hän oli saattohoitokodissa. Ja olin katsomassa isäni, mutta en valitettavasti ollut paikalla. Isä kuoli. Ja kun olin lähtenyt isän luota, niin parin tunnin päästä hän kuoli. Ja kuulin myöhemmin hoitajilta, että isä oli ollut hyvin pelossa kuoleman hetkellä. Ja, olin pahoillani siitä, sillä tiedetään, että mieliala voi vaikuttaa suuresti, kuinka asiat etenevät toisella tasolla. Ja haluan tehdä työtä sen puolesta, että emme pelkäisi niin paljon kuolemaa. Okay. Shall I read one paragraph and then you translate it? Okay. All right, so we'll come on to the main lecture now, the Extinction Myth. There's an idea which is so poisonous to the development of the human race, an idea which is so completely toxic and so completely irrational and so disfiguring that it needs to be permanently eradicated from our mindsets. And this is something that will take generations because this idea is so deeply embedded in most people's minds and in the mass psyche of mankind, especially here in the West. And at this stage of human affairs, it's very, very problematic because the majority of humanity have atrophied and crystallized minds which prevent free thought and fresh possibilities. On yksi idea, joka on hyvin myrkyllinen henkiselle kehitykselle ja ihmiskunnan henkiselle kehitykselle. Idea on niin myrkyllinen, niin täysin irrationaalinen ja niin turmeleva, että se pitää poistaa pysyvästi mielestämme. Tämä tehtävä tulee viemään sukupolvia, koska tämä ajatus on niin syvään juurtunut ihmiskunnan massa sielu tai joukkosielu. Tämä asia on hyvin vaikea, koska suurimmalla osalla ihmiskunnasta on hyvin surkastunut ja kristallisoitunut mieli, joka usein estää vapaa-ajattelun ja tuoreet mahdollisuudet. Well, this pernicious idea is both dangerous and damaging because it represents an implacable hostility towards the human spirit itself. It's almost a denial of the existence of the human spirit. And this malign but persistent and widely held idea encapsulates the belief that the universe is random, that the universe is accidental, that the universe is chaotic, and that the universe is purposeless. It's not what Madame Blavatsky described as a fortuitous concurrence of atoms. It isn't that. Tämä turmiollinen tai vahingollinen idea on sekä vaarallinen että tuhoisa, koska se edustaa leppymätöntä vihamielisyyttä ihmishenkeä kohtaan, itse asiassa kiertäjän ja ihmishengen olemassaolo. Tämä ajatus käsittää, että maailmankaikkeus on sattumanvarainen, kaoottinen, tarkoitukseton,
kuten Madame Blavatsky sanoo, vain atomien sattumanvarainen yhteentuleminen, mutta sitä se ei ole. So as you may have guessed, this idea that we're talking about is the puerile and persistent assertion that the death of our physical bodies is somehow the end of all existence for us. And this is the ridiculous and the very deluded idea of death as annihilation, of death as oblivion, and death of the physical body as the extinction of all being and all consciousness. Many people believe that at this point when our physical body dies, it's the end of the line, and it's the cessation of all life as we know it. Most of the people I know, most of my contemporaries, even the ones who are intelligent and intellectual, they persist in this idea. They persist in believing in this idea, even though it's illogical to the point of absurdity. And many of the people that I know, many people my age, resent ideas of an afterlife. It makes them quite angry. Kuten voitte arvata, tämä lapsellinen jatkuva väite, että fyysisen kehon kuolema tarkoittaisi meidän loppuamme. Se on naurettava käsitys, että kuolema olisi tuhoutumista, kuolema olisi unohtumista tai kadotusta, kaiken tietoisuuden loppumista, kaiken jatkumon ja elämän päättymistä sellaisen kuin me ei tunnemme sen. Useimmat aikalaiseni, jopa koulutetut ja älykkäät, pysyvät tässä ajatuksessa jopa pitävät kiinni tästä ajatuksesta jopa siihen pisteeseen, missä se muuttuu absurdiksi. He ovat vihamielisiä ajatukselle kuoleman jälkeisestä elämästä, ja se saa heidät jopa vihaiseksi. So the consequences of believing that life ends when we die, when our physical bodies die, are very, very destructive in all the areas in which we operate, culturally, economically, socially, and in virtually every other area as well. Denying the realities of death is almost like denying life itself. And this is the stage that we've reached as human beings, where the lure of the material world is so powerful, and the indulgence of the lower self becomes completely dominant with all its passionate drives, and it obliterates all other possibilities. Tämän uskomuksen seuraukset ovat tuhoisat niin kulttuurin kuin taloudenkin kannalta. Kuoleman jälkeisen elämän kieltäminen on sama kuin elämän kieltäminen ja johtaa siihen, että haluamme yhä enemmän materiaalisia asioita ja alempi minä dominoi. Ja tämä rajoittaa hyvin paljon muita mahdollisuuksia.
So here in the West, this belief that death is some kind of final curtain really took root in the 20th century as the influence of Christianity declined and as the influence of scientific materialism increased. And it was also encouraged by the various notions of prominent thinkers like Karl Marx and Sigmund Freud. And it was all cooked up in a climate of rationalism. People thought it was rational to believe that death was the end. And this belief, this hollow belief that death is the end, has been invigorated by the spiritual vacuum which has left by the decline and the decay of Christianity in many European countries. Lännessä tämä uskomus, että kuolema on viimeinen verho, on oikeastaan syntynyt 1900-luvulla, kun tieteellinen materialismi on noussut ja Karl Marxin ja Sigmund Freudin kaltaiset henkilöt on antaneet vauhtia näille. Ja kaiken lisäksi aikakaudella vallinnut rationalismi on antanut vaikutuksia. On ikään kuin järkevää uskoa, että kuolemassa kaikki päättyy. Tämä on mahdollistanut aikamme henkinen tyhjiö. Now, there are fresh spiritual stirrings across this planet. But the idea that death is some kind of ultimate good night Vienna remains very persuasive, and it remains an all-encompassing belief amongst many people. In England, you sometimes see on cars, on bumper stickers, you know what I mean by bumper stickers, you see the words, "One life, live it." Now they don't mean one life as we theosophists mean it, they mean you only get one chance at life, so do whatever you can. And young people use the abbreviation YOLO. You only live once. Well, as theosophists, we know that that's true, but they don't mean it in that way. And people often in England and elsewhere say, oh, we're only here once and you're a long time dead. And suggestions to the contrary are usually met with amusement, ridicule, or the belief that psychiatric attention might be required to deal with what is seen as a laughable heresy. Vaikka liikkeellä on useita henkisiä liikkeitä, käsitys, että kuolema olisi lopullinen good night Vienna, eräs laulu on hyvin laajalle levinnyt ja kaiken kattava. Voit jopa nähdä autotarroja, joissa on tällainen slogan, yksi elämä, elä se. Ja nuoret ihmiset käyttävät tämmöistä köyhää lyhennettä YOLO, you only live once, YOLO. Ja jos väittää jotakin tätä ajatusta vastaan, niin yleensä se kohdataan huvittuneisuudella, epäuskoisuudella, se tehdään pilkkaa ja voidaan viitata, että nyt on tarvetta psykiatriselle hoidolle. So, sometimes in a subtle way, sometimes in an obvious way, the extinction myth is perpetuated and constantly revivified.
And over time, this belief has led to progressive spiritual atrophy. And it set in motion many chains of events which directly and indirectly have made a major contribution to the current situation on this planet of chaos, conflict and disorder. And from my point of view, there can never be harmony as long as we deny the cycles and continuum of life on and beyond the physical plane. Monin tavoin tiedonvaraisen keinoin ja selvemmin tätä tuhoutumismyyttiä säilytetään ja jatkuvasti elvytetään. Ajan kuluessa tämä totuuden vääristymä on johtanut progressiiviseen henkiseen atrofiaan tai surkastumaan. Se on pistänyt liikkeelle lukemattomia tapahtumia, jotka suoraan tai epäsuorasti ovat saaneet ovat tehneet merkittävästi vaikutusta planeettamme nykyiseen kaaukseen, ristiriitoihin ja epäjärjestykseen. Ei voi koskaan olla harmoniaa niin kauan kuin kiellämme syklit ja elämän jatkumon tällä ja tämän planeetan tai tämän tason toisella puolella. Perhaps this isn't all that surprising because death has always defined our world and perhaps never more so than now. Even some people who believe in reincarnation, death is still a big fear for them. And it's difficult for us to avoid death. It's everywhere. It's almost like the air that we breathe. And it permeates everything about us all the time. Our televisions would be incomplete without death, and it's never off the screens. And with instant global news, this has created a kind of prurient new voyeuristic genre in the form of war pornography. Death is the central ingredient of news, it's the central ingredient of drama and documentaries. The internet and the social media platforms purvey a constant and almost contemporaneous diet of battered and dismembered bodies from natural disasters, terrorist bombings or other attacks. Tämä ei ole ehkä niin yllättävää ottaen huomioon, että kuolema on aina määritellyt maailmaamme ja ei koskaan niin vahvasti kuin tänä aikana. Jopa jotkut jälleensyntymisen uskovat pelkäävät ankarasti kuolemaa. On hankala välttää kuolemaa, se on kaikkialla ilmassa, jota hengitämme. Se läpäisee kaiken ympärillämme, kaiken aikaa. TV olisi epätäydellinen ilman sitä, se ei ole koskaan poissa näytöiltä. Välittömät globaalit uutiset ovat luoneet sotapornosta uuden himokkaan voyeuristisin muodon. Se on keskeinen ainesosa uutisissa, draamassa ja dokumenteissa. Internet ja sosiaalinen media alustat levittävät jatkuvasti ja keskeyttämättä kolhituneiden ja silvottujen kehojen kuvia, jotka johtuvat luonnononnettomuuksista, terroristien hyökkäyksistä tai pommeista tai raketiskuista. So there's hardly a film or TV drama that doesn't have death in it in some way. It might be in an Agatha Christie
country mansion where it's very genteel, or it might be much more violent and blood-drenched, the way you see in Sam Peckinpah or Quentin Tarantino films. But certainly where I live in the UK, we're absolutely obsessed with disease and illness. We spend our lives just talking about it, because these are the things which precede death. They are the harbingers of death. And which is why in the UK, doctors have now largely replaced the role of priests. And so all this means that the stark paradox is that we're both immune and desensitized to death in some ways, and yet we're absolutely terrified by it. And this produces its own fascination. And it's a circle we can't just square. It's a contradiction that we can't seem to resolve using our prevailing materialistic mindset. On tuskin elokuvaa tai TV-draamaa, joka ei käsittelisi kuolemaa. Joko se on herraskainen Agatha Christie, maatila kartano asetelma tai väkivaltaisempi ja verisempi kuvaus Sam Peckinpahin tai Quentin Tarantinon tapaa. Meillä on pakkomielet taudesta ja sairauksesta, erityisesti Iso-Britanniassa, koska nämä ovat tavallisesti kuoleman aiheuttajia. Tämä on syy, miksi miksi lääkärit ovat nykyään ottaneet pappien paikan. Karu paradoksi on, että me olemme sekä immuuneja ja toisaalta yliherkistyneet kuolemalle ja täydellisesti pelkäämme sitä, peloissaan sitä. Tämä synnyttää oman mielenkiintonsa. Se on ympyrä, jota emme voi aivan neliöidä. Se on ristiriita, jota emme voi ratkaista käyttäen vallitsevaa materialistista mieltämme. So believing that you just have one single life on earth in a physical body has huge consequences, most of them negative. And this idea, this vision, has produced a major distortion in the nature of reality itself. The view that we have only one life breeds greed, selfishness, materialism, a short-term view, a hunger for power, and many other undesirable things as well. It glorifies all these lower personality drives that we have, and it turns people into grasping and self-seeking people. And these are the character traits which often shape our existence. And this also reinforces the belief and the conventional morality that you should just take whatever you can, whenever you can get it, because there are no consequences beyond this life. It encourages people to act solely in their own interests, and it divorces people from their true identity, it divorces them from their true purpose, and it divorces them from their true destiny. The reason it does this is because it shreds any sense of responsibility and it undermines self-development. It means that you can act as you please, you can treat other people as you wish, you can plunder and waste resources at will, and you can do it all with a smile of self-satisfaction. And you ask, well, what has posterity ever done for me? Uskomuksella, että on vain yksi elämä maan päällä, fyysisessä kehossa on valtavia seuraamuksia. Käytännössä kaikki ne ovat negatiivisia.
Tämä kapea näkemys on poikinut suuria vääristymiä itse todellisuuden luonteeseen. Tämä näkemys ruokkii ahneutta, itsekkyyttä, materialismista, lyhytnäköisyyttä, vallanhalua ja monia muita ei-haluttavia asioita. Se glorifioi alemman persoonallisuuden halut ja muuttaa himoitsemisen ja itsekeskeisyyden haluttaviksi tai toivottaviksi ihmisluonnon piirteiksi, jotka muovaavat koko olemassaoloamme. Tämä uskomus pönkittää ja vahvistaa perinteistä moralismia, että sinun on otettava milloin vain ja missä vain voit saada, koska sillä ei ole seuraamuksia tämän elämän ulkopuolella. Se kannustaa ihmisiä toimimaan pelkästään heidän omien mielenkiintokohteiden pohjalta. Ja ennen kaikkea se erottaa ihmiset heidän todellisesta identiteetistään, tarkoituksestaan ja kohtalostaan. Se riittää kaiken tunteen vastuullisuudesta ja estää itsensä kehittämisen. Se tarkoittaa, että voit toimia kuten haluat, kohdata toisia kuten haluat, ryöstää ja tuhota resursseja halutessasi. Voit tehdä tämän kaiken itsetyytyväinen virne kasvoillasi. He kysyvät, no, mitä jälkipolvet ovat koskaan tehneet minun hyväkseni. Moving to there now. But change is beginning to stir, and more people are now starting to question this death as extinction myth. And even some disillusioned Christians, weary of that religion's inadequate explanations of the afterlife and absolute denial of reincarnation, are seduced into this belief in nothingness. And those with even a rudimentary capacity for analytical thought, who pondered Christianity's rather woolly notions about the post-mortem state, begin to realise that the highly vague explanations offered are not only entirely flawed, but they're actually an affront to logic itself. Muutos on alkamassa, kun yhä enemmän ihmisiä kyseenalaistaa tämän myytin, että kuolema tarkoittaisi tuhoutumista. Ja jopa kristityt, jotka ovat nukkavierujen ja kokonaan epätäydellisten selitysten raskauttamia ja kieltävät täysin jälleen-syntymisen, on taivuteltu uskomaan tähän uskomukseen tyhjyydestä. Jopa he, joilla on vain alkeellinen kyky analyyttiseen ajatteluun, ovat alkaneet pitää kristinuskon ajatuksia kuolemanjälkeisistä tiloista varsin epämääräisinä ja tajuamaan, että ne eivät ole vain hämäriä selityksiä, mutta myös vääristyneitä ja häväistys tai loukkaus itse logiikkaa kohtaan. Moving to that paragraph now. Christianity took a wrong turn, and it subsequently lost its way on the question of death when it finally decided that reincarnation should be one of its growing list of anathemas
And this happened at the councils of Nicaea and the Council of Constantinople between the 4th and the 6th centuries. The reasons for outlawing reincarnation and this sudden U-turn in its orthodoxy among the early church hierarchy were both doctrinal and ecclesiastical, but more importantly, they were just driven at the time by political expediency. These ideas were very complex and they're still disputed by a lot of people who spend their lives poring over the evidence. But within Christianity, Judaism and Islam, there are beliefs amongst certain rogue minorities in reincarnation. These ideas still persist. And I've no doubt that reincarnation remains common knowledge amongst the top people in the Vatican. I've no doubt at all the Pope believes it, as do people in Sufi sects and many variants of Catholicism who've been fused together in often bizarre blends with their own indigenous beliefs. Kristinusko lähti väärään suuntaan ja sitä seuraten kadotti tiensä kuoleman kysymyksessä, kun he julistivat kun he julistivat jälleen syntymisen pannaan Nikean kokouksessa ja myöhemmin Konstantinopolissa 300- ja 500-luvuilla. Syy, miksi jälleen kiellettiin ja tehtiin tällainen U-käännös aikaisessa kirkon hierarkiassa. Syy oli sekä opillinen että eklestinen, mutta ennen kaikkea näillä syillä oli poliittinen tarkoitusperä. Nämä syyt olivat monimutkaisia ja niitä edelleen jaetaan niiden toimesta, jotka käyttävät elämänsä niiden perusteiden pohdiskeluun. Niin kristinuskossa, juutalaisuudessa kuin islamissakin on pieni roistuvainen vähemmistö, joka uskoo jälleen syntymään. Se on epäilemättä yleinen uskomus Vatikaanissa kirkon johtohenkilöillä. En epäile, etteikö paavi uskoisi jälleen syntymään, samoin kuin sufien lahkoissa ja muissa liikkeissä. So this idea of spending the rest of eternity in the same place, whether it's in heaven or whether it's in hell, it's the most horrifying thing I can possibly imagine. I mean, it's one of the most absurd and illogical ideas that you could offer people. Human beings, by their very nature, have itchy feet, and forcing them to stay anywhere for a prolonged period, let alone eternity, is a very cruel and unusual punishment, even from a vengeful and generally bad-tempered Jehovah. And it all rather contradicts the central ideas of theosophy and the ageless wisdom, and that is that everything is in perpetual change and ferment all the time, that nothing stays the same for even a fraction of a second, and that everything is intimately interconnected and constantly in the process of becoming something else. So being in heaven or hell forever constitutes a denial of evolution, and it also offends the entire economy of the universe. Tämä ajan
viettäisi ikuisuuden samassa paikassa, oli se sitten taivaallinen tai helvetillinen, on mielestäni mitä kauhistuttavin ajatus. Ihmisillä on aina olleet kutiavat tai levottomat jalat, ja pitäminen heidät paikallaan pitkän aikaa, puhumattakaan ikuisuudessa, on julma ja epätavallinen rangaistus jopa kostonhimoiselta ja yleensä pahantahtoiselta Jehovalta. Se on vastoin teosofian ajattoman viisauden perusopetuksia, että kaikki on luonteeltaan ikuisessa liikkeessä, ikuisessa kuohunnassa, ettei mikään pysy samana sekunnin osakaan. Että kaikki on tiiviisti keskenään yhteydessä ja koko ajan tulossa joksikin muuksi. Oli se sitten taivas tai helvetti ikuisesti, tämä tarkoittaa evoluution kieltämistä ja samalla se loukkaa koko maailmankaikkeuden taloutta. As I mentioned to you earlier, science, as well as religion, remains unable to explain the deeper truths of life, or even admit that there are hidden realms of existence beyond the physical plane. Even though it does concede that much is invisible to its most powerfully probing instruments. And it does admit that there are concealed mysteries that can't be penetrated or yet explained. But science is very good at explaining the hows of the physical plane, but never the whys. Science says that these whys, why something happens, that's the job of philosophy or possibly religion. Kuten sanoin aiemmin, tiedekin on keinoton selittämään syvempiä totuuksia tai edes myöntämään, että on kätkettyjä olemassaolon maailmoja. Vaikkakin se toteaa, että on paljon näkymätöntä jopa herkimmillekin tai voimakkaimmillekin mittauslaitteille, on piilettyjä kätkettyjä mysteereitä, joihin he eivät voi tunkeutua tai selittää. Tiede selittää hienosti miten, mutta se ei koskaan vastaa miksi. Se sanoo, että tämä tehtävä kuuluu filosofialle tai ehkä uskonnolle. So as long as mainstream science refuses to admit that there are subtle and invisible realms beyond the physical spectrum, it can't unlock the secrets of the universe. These secrets can only be revealed when science sheds its outdated and narrow prejudices about the constitution of matter. And science doesn't even fully understand the physical realm with which it's so completely obsessed. The majority of scientists have no idea that the physical spectrum that they talk about also consists of 4 etheric states of matter and energy beyond solids, liquids and gases. One day they will accept and understand these things, but not yet. And it will take some very, very brave scientists prepared to risk their reputations and their salaries and their lucrative research grants by proposing new, radical and esoteric theories.
and it'll take a long time before these ideas reach the physics textbooks. Niin kauan kuin tiede kieltäytyy hyväksymässä hienovaraisia ja näkymättömiä maailmoja, jotka ovat fyysisen spektrin yläpuolella, se ei voi ratkaista maailmankaikkeuden salaisuuksia. Nämä voidaan ratkaista tai paljastaa sitten, kun tiede päästään irti vanhentuneista ja kapeista ennakkoluuloista, jotka käsittelevät aineen rakennetta. Ja tiede ei edes täysin ymmärrä fyysistä tasoa, josta se on niin kiinnostunut. Suurimmalla osalla tutkijoista ei ole ajatustakaan, että fyysinen spektri koostuu myös 4 eetterisestä tilasta, energian ja aineen tilasta, kiinteiden aineiden, nesteiden ja kaasujen yläpuolella. Mutta jonain päivänä se tulee hyväksytyksi ja ymmärretyksi. Se kuitenkin vaatii rohkeita tutkijoita, jotka ovat valmistautuneet menettämään palkkansa, maineensa ja rahansa tutkimusapurahansa esittääkseen radikaaleja ja esoteerisia teorioita ennen kuin nämä huomiot päätyvät fysiikan oppikirjoihin. So, thankfully, there is a change beginning to take place. There is a painfully slow convergence of science and spirituality. And soon, there may be an upheaval. But it's most unlikely that scientists will discover the soul lurking in the nooks and crevices of the Large Hadron Collider or atom smashers. These new ideas will emerge from the imaginative and enlightened mind of some new Francis Bacon, or Marie Curie, or Madame Blavatsky, or Max Planck. It's much more likely to emanate from an individual rather than through some corporate scientific thought process. Onneksi muutos on tapahtumassa. On käynnissä hyvin kivuliaan hidas tieteen ja henkisyyden yhteenliittyminen ja pian voi tapahtua mullistus. On kuitenkin epätodennäköistä, että sielu löydetään piileskelemässä atomin halkaisijoiden, kuten suuren Hadron Collider, siis tämä on tämä Servissä oleva maailman suuri hiukkaskiihdytin nurkissa ja halkeamissa. Se tulee todennäköisesti saamaan alkuunsa Francis Baconin, Marie Curien, H.P. Blavatskyn tai Max Planckin kaltaisten valaistuneiden tai luovien henkilöiden mielestä. The rediscovery of the ageless wisdom tradition in the West over the past century and a half has energized and it's transmuted the consciousness of a minority of people, still only a minority of people. But its assertion that death as annihilation and extinction is a lie and an untruth still remain very much a minority view, certainly here in the developed world. The
Ageless wisdom in all its guises down the centuries has always held as one of its core ideas that there is nothing but life in the cosmos, and there is no such thing as empty space or dead matter. Well, science has got some catching up to do on this score, and I think it's true that the three Judeo-Christian religions probably never will catch up on this. Ajattoman viisaus-perinteen uudelleen löytäminen lännestä viimeisen 150 vuoden aikana on energisoinut ja muuttanut vähemmistön tietoisuutta. Mutta sen väite, että kuolema tuhoutumisena on valhe ja epätotuus on edelleen vain vähemmistön näkemys, ainakin kehittyneessä maailmassa. Ajaton viisaus sen kaikissa naamioissaan vuosisatojen varrella on aina pitänyt ydinperiaatteenaan, että kosmoksessa ei ole mitään muuta kuin elämää. Ei ole tyhjää tilaa tai kuollutta ainetta. Tieteellä on vielä paljon kiinniottamista päästäkseen tähän tulokseen. Juutalaiskristillisten uskonnoiden muodostama kolminaisuus lännessä tuskin koskaan pääsee tähän tulokseen. So the modern incarnation of this ageless wisdom, theosophy, something we all study, emphasizes the cyclic nature of all life. Atoms, galaxies, butterflies, oak trees, and human beings all follow the same inevitable trajectory. Birth, growth, maturity, decline, physical death. There are no exceptions to this. And over the past 6 or 7 decades during my life, all the surveys that they do consistently show a rise in the number of people believing not only in some form of afterlife, but also in some kind of rebirth. A UK survey carried out in 2012 by the University of London found that 49% of those people questioned, almost half, believed in an afterlife. But what's funny is that only 31% believe in God. When they did this in the United States, they found a similar trend happening. Tämän viisauden moderni inkarnaatio, teosofia, korostaa kaiken elämän syklistä luontoa, atomit, galaksit, männyt, ihmiset, kaikki seuraavat samaa väistämätöntä kehityskaarta. Syntymä, kasvu, kypsyys, väheneminen ja kuolema ei ole poikkeuksia. Viimeisin 6 tai 7 vuosikymmenen aikana kyselytutkimukset ovat jatkuvasti näyttäneet nousua määrässä, jotka uskovat jonkinlaiseen kuoleman jälkeiseen elämään ja myös jälleen syntymiseen. Lontoon yliopiston vuonna 2012 tekemä kyselytutkimus Isossa-Britanniassa havaitsi, että 49% vastanneista, eli lähes puolet uskoi kuoleman jälkeiseen elämään, mutta vain 31%, alle kolmannes, uskoi tosiasiassa Jumalaan. Tutkimukset Yhdysvalloissa näyttävät samanlaista trendiä.
So since the middle of the 20th century, there has been a steady increase in the number of people who believe in some kind of reincarnation and rebirth. At the time of the Second World War, outside esoteric circles and the Theosophical Society, only a very small proportion of people in Europe and the United States believed in any form of reincarnation. And these days you find the number of people believing in this increasing year on year, including people who are supposed to regard these ideas as anathema, mainly Christians. Catholics are much more likely to believe in rebirth than mainstream Protestants. And hardline Methodists, I don't know if you get those in Finland or not, but they're the least likely to be convinced. So, to the esoterically minded, or those with just a small degree of wisdom, death really has no more significance than changing one's clothes or moving into a different room of your home. After all of us in this room have died many hundreds and thousands of times before. So you think, wouldn't you, that we'd be getting used to it by now? But we're not. We're still frightened by it. And the problem is that we simply don't remember, usually, those previous occasions when we left our physical bodies. Eli viimeisen vuosisadan aikana on tapahtunut väijämätöntä kehitystä niiden ihmisten joukossa, jotka uskovat jälleen syntymiseen. Toisen maailmansodan aikaan esoteeristen piirien ulkopuolella vain hyvin pieni joukko Yhdysvalloissa ja Euroopassa uskoi minkälaisen jälleen syntymiseen. Näinä päivinä tämä joukko kasvaa vuosi vuodelta, mukaan lukien heitä, joiden olisi pidettävä näitä ajatuksia pannan julistettuna lähinnä kristittyjä. Katolilaiset uskovat todennäköisemmin jälleen syntymiseen kuin keskiverto protestantti, kun taas metodistia on kaikista vaikein käännyttää. Esoteerisesti suuntautuneille tai heille, joille jonkinlaista viisautta kuolemalla ei ole muuta merkitystä kuin vaatteiden vaihtaminen tai meneminen kodissaan toiseen huoneeseen. Me olemme kaikki kuolleet satoja tai jopa tuhansia kertoja, joten voisi ajatella, että olisimme saavuttaneet asteen, jolla olemme aika tottuneita jo tähän, mutta ilmeisesti ei, pelkäämme edelleen kuolemaa. Syy on, että emme yksinkertaisesti muista näitä aikaisempia tilanteita, kun lähdimme fyysisestä kehostamme. So, death in its many forms, whether these are accidental or natural or otherwise, are still viewed with dread and with terror by millions of people. And in some cases, this fear of death is so acute with people that it spoils and it haunts their lives. And sometimes people are affected their whole life by this for many decades. Fear of death makes people ill. And death usually is a subject to be avoided as much as possible. It's not something that's really to be discussed, especially with friends over dinner. It's better that we deny death until that inevitable moment of transition arrives for all of us. And then we can all commiserate with each other and cry on each other's shoulders, bemoaning what a tragedy it all is. Miljoonat ihmiset pitävät kuolemaa sen monissa muodoissaan, oli ne sitten luonnollisia tai muita syitä,
he näkevät kuoleman kauheana ja kaamiana. Ja jossakin tapauksissa tämä pelko on niin ankaraa, että se pilaa ja vainoaa joidenkin yksilöiden elämää joskus vuosikymmeniä. Kuoleman pelko tekee ihmisistä sairaita. Kuolema on asia, jota pitää välttää niin pitkälle kuin mahdollista. Siitä ei saa keskustella ainakaan ruokapöydässä. On paljon parempi kieltää se, kunnes tuo väistämätön siirtymisen hetki saapuu. Ja sitten voimme kaikki ottaa osaa ja itkeä toistemme olkapäitä vasten vaikeroiden, mikä tragedia tämä onkaan. So, there are of course people who believe that, as with everything else, technology will solve all the problems and will valiantly ride to the rescue with sophisticated devices enabling us to prolong our lives indefinitely in physical bodies. And obviously for many reasons, exoteric and esoteric, this is deeply undesirable. Somewhere in America, probably in California, there are those people who believe that if you stop smoking cigarettes, stop drinking alcohol, and if you spend 15 hours a day in a gym and you live on a macrobiotic diet, you can live forever. Unless, of course, you happen to get caught up in one of those mass shootings which they have so often in America. And for those with enough money, there's also another immediately available alternative, but it costs a few $100,000. And this option has been around for quite a while, and a few rich individuals have selected it as their post-mortem choice. This is what we call the intriguing science of cryonics or cryogenics, where you get frozen in liquid nitrogen after you die at minus 273 degrees Celsius. And at some point in the distant future, when science has discovered a cure for whatever it was you died from, you can be conveniently revived, reconstituted, and you can carry on your incarnation uninterrupted. Of course, a basic knowledge of occult science, which we all have, shows that this Dr. Frankenstein approach is completely impossible, since the revived person wouldn't have an etheric body, they wouldn't have an astral body, they wouldn't have mental bodies, they wouldn't have a soul. So that it would be nothing more than trying to pluck a piece of meat out of the freezer and revive that. But unlike a leg of lamb from the freezer, you can't even eat this because cannibalism still remains illegal, I believe, in most jurisdictions. On heitä, jotka uskovat, että kaikki nämä voidaan ratkaista teknologian avulla ja hienovaraisia laitteita, jotka voivat loputtomasti pidentää elämäämme. Fyysisessä kehossa tulee olemaan. Niin eksoteerisista kuin esoteerisista syystä tämä ei ole kuitenkaan toivottavaa. Jossakin päin Amerikkaa, joka varmasti Kaliforniassa, on ihmisiä, jotka uskovat, että jos lopetat tupakoinnin, juomisen, vietät 15 tuntia päivässä kuntosalilla ja elät makrobiottisella dietillä, elät ikuisesti, ellet tietenkin ole niin epäonnekas, että joudut yhteen noista joukkoampumisista, joihin amerikkalaiset joutuvat jatkuvasti. Toisilla on toinen vaihtoehto, joka kyllä vaatii joitakin satoja tuhansia dollareita.
tämä mahdollisuus on itse asiassa ollut tarjolla jo jonkin aikaa joillekin harvoille rikkaille yksilöille, jotka ovat valinneet sen kuoleman jälkeiseksi tilakseen. Tämä on kiehtova kryogeniikan tiede, jossa kuoleman jälkeen ihminen lähetetään tiettyihin laitokseen, jossa heidän kehonsa upotetaan nestemäiseen happeen ja säilytetään hyvin kylmässä miinus 273 celsiusasteessa. Ajatus on, että jossain kaukaisessa tulevaisuudessa, kun tiede on keksinyt keinon heidän parantamiseen siitä, mihin he kuolivat, heidät voidaan elvyttää ja muodostaa uudelleen, jotta he voivat jatkaa keskeytynyttä inkarnaatiotaan. Tietysti peruskäsitys okkultisesta tieteestä selkeästi näyttää tämän tohtori Frankensteinin lähestymistavan täysin mahdottomaksi, sillä tällä elvytetyllä kokonaisuudella ei olisi eetteeristä kaksoispuolta, puhumattakaan astraalisista tai mentaalikehosta tai sielusta. Sieluttomana se olisi mitään muuta kuin kappaleen lihaa, joka on otettu jääkaapista. Toisin kuin esimerkiksi lampaan jalka, se olisi kokonaan syömiskelvoton, ottaen huomioon, että kannibalismi on laitonta useimmissa oikeuslaitoksissa. So at this current stage of the world cycle, as a new kind of spirituality begins to blossom, I think that the most important lesson that humanity can learn right now is that death as annihilation, death as extinction, and death as the ultimate oblivion isn't only a myth, but it's the biggest lie being peddled on this planet at the present time. It's what Donald Trump would call fake news. Physical death as the end of personal or even planetary existence is the polar opposite of the truth. It's a lie which is corroding the minds of large sections of humanity, and it needs to be urgently counteracted. Not only that, the extinction myth needs to be banished permanently from the human psyche, because it's very corrupting, it's very limiting, and it's very narrowing. Wherever and whenever this notion prevails, it will always act as a curb to human progress. Death as a portal of transition to subtle afterlife realms is a reality, and it's also an exciting opportunity that we need to convey to people in ways that they can both understand and in ways that they can apply. Tänä aikana, kun uusi henkisyys on hiljalleen heräämässä kukkaan, väittäisin, että yksi tärkeimmistä oppitunneista, joita ihmiskunta voi juuri nyt oppia, on, että kuolema tuhoutumisena, katoamisena tai lopullisena unohduksena ei ole vain myytti, vaan myös suurin valhe, jota tällä planeetalla kaupitellaan. Donald Trump sanoisi tätä vääriksi uutisiksi. Fyysinen kuolema
persoonallisen tai jopa planeetan olemassaolon kannalta on täydellinen vastakohta totuudelle. Se on valhe, joka kalvaa useimpien tai suuren osan ihmiskunnan mieliä, ja se pitää kiireellisesti tehdä tehottomaksi. Tätä tuhoutumismyyttiä ei pidä vain pysyvästi karkoittaa ihmisen psyykkeestä, koska se on korruptoiva, rajoittava ja kapeuttava. Aina kun tämä huomio vallitsee, se toimii ihmisen kehityksen hillitsijänä. Kuolema on portti, jonka kautta siirrymme hienovaraiseen, kuoleman jälkeiseen todellisuuteen. Ja tämä on jännittävä mahdollisuus, joka meidän on välitettävä ihmisille tavalla, jonka he voivat sekä ymmärtää että hyödyntää. So when people start to understand and accept all the intricacies of karma and reincarnation, it can really have a transformative effect on both their outlooks and on their lives. And I've seen this happen to people many, many times when they've discovered these things. People get excited by the notion that it's not God or the deity who's in charge of their destinies, but they themselves. When people are freed from the idea that they're locked up in God's prison, it has a hugely liberating effect on people. When people make the connection between cause and effect and understand that their words, their thoughts and their actions can have ramifications and effects for many lifetimes to come, their attitude and their behaviour alters. Sometimes it's only quite subtle, but in some cases it has an almost initiatory effect on people. And what we should be teaching, and it's what I spend a lot of my life doing, is that the death of the physical body is the most exciting, desirable and creative career opportunity that there is. And we should make the most of it. And it's to be welcomed and not to be feared. Kun ihmiset alkavat ymmärtää ja hyväksyä karman ja jälleen syntymisen monimutkaisuuksia, sillä voi olla suuri muutoksen aikaansaava vaikutus niin heidän näkemykseensä kuin heidän elämäänsäkin. Olen nähnyt sen tapahtua monia kertoja. Ihmiset innostuvat siitä, ettei olekaan jumaluutta, joka on vastuussa heidän kohtalostaan, vaan he itse. Kun ihmiset ovat vapautetut ideasta, että he ovat lukittuna Jumalan vankilaan, sillä on suuri vapauttava vaikutus. Kun ihmiset näkevät, että heidän sanoillaan, ajatuksillaan ja teoillaan on seuraamuksia jopa seuraaviin elämiin, heidän asenteensa ja käyttäytymisensä muuttuvat. Joskus se on vain hienovaraista, mutta joskus vaikutus voi olla hyvin suuri. Mitä meidän pitäisi opettaa, ja mihin minä käytän ison osan ajastani, että fyysisen kehon kuolema on mitä jännittävin, haluttavin ja luovin uramahdollisuus, jota on
pitäisi ottaa kaikki hyöty siitä. Se pitää toivottaa lämpimästi tervetulleeksi, eikä sitä tarvitse pelätä. Okay, so we can only really stop being frightened of death when we have acquired some kind of relaxed certainty that we're all part of an eternal, cyclic continuum, bound by cosmic law, and that we're all co-creators in a divine grand plan to further unfold the universe and all the realities in it. Esoteric understanding means committing yourself to the long game and not worrying over the temporary circumstances prevailing in any one incarnation any more than we need to. It means reorganizing our priorities and dealing with what's really important in our lives. And it's only when we do begin to understand the nature of this endless cyclic voyage of discovery in which we're all engaged, evolving through planetary systems and progressing through the various kingdoms of nature, that the illusion of time itself begins to recede. And it's then that we can start to engage with that eternal present and live in the now, as Eckhart Tolle tells us. And living in the now is something which most of us find very difficult, if not impossible, to achieve because of those illusions of linear time. Mutta voimme tehdä tämän vasta, kun olemme saavuttaneet jonkinlaisen rennon varmuuden siitä, että olemme osa ikuista syklistä jatkumoa, jota sitoo kosminen laki, ja että me olemme jumalallisen suunnitelman kanssaluijia, toteuttaen universumin yhä uusia mahdollisuuksia. Esoterinen ymmärtäminen tarkoittaa itsensä omistamista pitkään peliin, että ei huolehdi hetkellisistä ajallisista olosuhteista, jotka vallitsevat yhden inkarnaation aikana enempää kuin on tarpeen. Se tarkoittaa päämääriemme uudelleen järjestämistä ja sen päättämistä, mikä on todella tärkeää. Vasta kun alamme ymmärtää tämän loputtoman löytöretken syklistä luontoa, johon olemme sitoutuneet, tätä kehitystä, joka tapahtuu luontojärjestelmien kautta ja joka tapahtuu eri luonnonvaltakuntien kautta, että itse aika tai ajan illuusio alkaa hälvetä. Siten alamme yhä enemmän sitoutua ikuiseen nykyhetkeen ja elää tässä ja nyt, kuten Eckhart Tolle sanoi. Ja eläminen nykyhetkessä on mitä hankalinta meille, ellei mahdotonta saavuttaa lineaarisen ajan harhan vuoksi. So to conclude, as long as we continue to worry that the expiry of our physical bodies is the end of our journey and that we are no more, we're trapped in that illusory hall of mirrors which further hampers our liberation into greater truths. Humanity needs to learn that simple but vital truth
that to die is to live. Johtopäätöksenä totean, että niin kauan kuin murehdimme fyysisen kehomme loppua, sitä, että meitä ei enää ole, olemme yhä syvemmin vankina tällaisessa illuusioiden peilisalissa, joka vaikeuttaa vapautumistamme kohti suurempia totuuksia. Ihmiskunnan on opittava se yksinkertainen, mutta elintärkeä totuus, että kuoleminen tarkoittaa elämistä. That's it.